No niin, tervetuloa mukaan jälleen Massikka 61 videoiden pariin ja kello on 1.16 yöllä tänään ja vuodossa on Minecraft-peliä sitten ja video numero 527 Minecraftin juhannus ja osa 5. Ja tässä juhannusta ollaan pelattu, juhannus on jäänyt tänne viimeiseksi 21. päivä siis 9. pelattu juhannusta viimeisessä, on liikin kuukausi siitä silloin. Panen tuosta suuremmaksi ensiksi ennen kuin aletaan tuosta juhannus tohon ja ei se ollut juhannus, ei ollut se tarkoitus, juhannus tohon ja juhannus mapista siis osa on 5 ja ilmestyspäivä on keskiviikko 19. päivä lokakuuta, eli tänään keskiviikko 9. lokakuuta kello 1.17. Joo, niin oikea aika. Katsotaan siitä. Siitä lähdetään juhannus. Mitä ollaan tehty, en muista mitään. Kuukausi melkein mennyt tässä edellisestä osasta. No, täällä on yö. Nyt sinne tulee joku kuva. Ai niin, onko tää se torni juttu, missä on rakennettu se korkea torni. Oi, oi, täällä on tommosia meloneja. Varasto, melonin varasto. Täällä on tämmöinen sänkyä. Täällä on tuommoinen rakennettu tonne. Mites tuolla? Ai se niin, siellä on meidän lehmätarha. Niin se jatkuu tonne päin, johonkin tarkoitus rakentaa eteenpäin tonne. Ollaan päästy sinne jo. Muistan, että tonne sellainen sivuillekin reunaan lähtee joku haara. Pimeydessä ei oikein siellä yöllä. Ahaa. Joo, tässä on tämmönen. Tässä on tää mummoa päivänä. Tää päivä. Siellä on tommonen rakennelma. Tää tommonen poikittainen, tuolla on yksi possu. Tuolla on zombi tuolla katolla. Oi joi, siellä on kaksikin creeperiä tuolla. Creeperiä, vihreitä miehiä. Tuolla toisen katolla aika paha. Tonne kun pamahtuis, niin se olisi katto entinen. Siellä ne kävelee katolla. Ai ai. Tänne täytyy saa sänky tänne ylöskin, mutta ei nyt oo sänkyä näin ylös. Mennään katsoa alaspäin. Sitten mitäs täällä on kerroksessa, ei mitään. Täältä näin näkyy. No, meidän täytyy päivä saada tästä aikaa. Hyvät valaistukset, täällä on omenoit. Eiku. Niin tuolla. Ei kannattaa, että katolla vaan ketään on. Täällä on se. Lähdä. Mitähän tuo menisi, jos menisi ulos kävelee tonne. Käy yöllä tonne. En oo käynyt tuolla paljon. Oho, mennään, otetaan riski. Pannaan kirves ainakin käteen. No, no oikein. Tää on vähän roskeampi, ei kukaan hyppää katolta yhdään. Se on tämmönen rakennus. Luotan siihen, ettei tänne päin itse pyytä. Hyppää tänne. Puissa ei näytä olevan ketään. Tää on vähän tämmönen, ettei kukaan mun nuolella tuolta olemaan. Tuollakin on keeperi. Tuolla kaksi keeperiä on tuolla lehmäaitauksen tuossa muurin päällä. Oho. Tää meni tää zombeja tuolla jossain kauempana. Ja tänne vaahtuu. No niin, sitten pystyy hyppää tästä. Tuolla on hämääkki tuolla. Aika upeen näköistä. No tosi ihmeellä ketään. Niin kuin hyvät palat. Palat tuolla on keipereitä. Tuonne on tullut hämähäkki. Tuossa on yksi hämähäkki. Älä tuu hämähäkki tänne. Me kyllä menen sisään, että tänne tuu. Pysy sinä vaan. Ne pystyy kiipeä aidon yli. Tuo on toinen hämähäkki. Huhhuh. Hämähäkki kiipeä. Langan lehtaa rantella tuli. Sä söi sen. Oi oi. Täälläkin on mitään muuta. Täälläkin on aita. Tonne ei mekkillä. Siellä voi ollakin olla. Täälläkin on vähän valoa. Valon puute. Jos on tuon valo laittaa, niin täällä on vähän valo. Pannaan tuon yksi lamppu. Mites täällä? Aina vaan kerrokset lisääntyy. Täällä on tämmönen. Tää ei oo se paras. Nukutaas vähän sen. Saadaan päivä aikaa tänne. Noi. Naps. Mites tuntuu? Valo tuli. Päivä tuli ja
Erikin palo. Sinne kitää. Tuolta on palaamassa. Jossain varmaan on. Joo, mennään sitten katsomaan. Onko ketään palaamassa? Eli ne hyppäsi veteen tuo. Zombit on vedessä tuo nyt. Pomppii siellä vedessä. Zombit, zombit. On täällä kauheasti kukkasia tässä. Joo, se palaa. No, hyvä. Niin. Mitähän me ollaan tekemässä täällä oltu? En kyllä ihan oikeesti tiedä. Ainakin laajennettavassa alueet. Tossa olisi lasia, jos menis viemään 38 lasia tuonne kauemmaksi. Olisikin kiveä ollut. Oho, ei täällä olisi paljon kiveä. Mitähän me lähdetään jos tuonne kauemmaksi lähettäis? No niin, kiveäkin on täällä, niin me voitais lähteä rakentamaan vähän lisää. Minusta ovi olisikin hyvä olla. En kyllä muista ne tavarat ovia. Tää on yksi ovi on. Tuossa on lisää. Ahaa, tästä on lisää ovia. Tänne ottaa kolme ovia lisää. Ei kaikkia viitti vielä. Toi hakku, semmonen kivihakku. Se voitais jättää tonne. Ei tarvita sit tuo. Rautanen kirves. Onks täällä paljon eroa? 9 vahinko. Tää on nopeampi tuo rautakirves. Olisiko se parempi sitten niin aseena? Vois olla parempi ase. Jos siirtyis rautakirveisiin. Rauta olisi 6 tuolla, näitä kirveitä. Ja tikkuja. Meillä ei ole kyllä kauheasti lähinnä puuhakkuu. Se olisi tässä rautakirveen osakka puuta. Kyllä sen hakkujakin voitaisiin tietysti tehdä. Että pitäisikö meitä tehdä, että meillä on kivihakkuja, kun on, rautahakut on vähän kyllä kalliiksi tulee. Alkaa tätä rautahakkua vesää. Tehdään tohon. Sen hakkuja saisi olla kans kyllä, että ainakin tää määrä, mitä nyt on, pannaan tuonne noita kans tohon. Tarvittavat lapiot tohon. Yksi on hajoamassa sen lapion, pannaan siinä korvikkeissa tuon lapion ja ei me varmaan muita siitä tehdä näitä. Niin, noi tonne ja siellä kävelee joku hämyäkki. Katolla! Joo, minä tekee tarvisiko siellä muuta olla? Lasia. No en tiedä. Joo. Toi oi! Tässä unohtui, kello unohtui panna käyntiin. Pannaan tuosta eestä vielä ennen kuin lähdetään tuonne matkaa. 8 minuuttia mennyt tähän mennessä. Kyllä, 8 minuuttia mennyt. Pannaan nyt ensiksi 52 minuuttia tuosta tuntiin. Että se menee niin kuin 1 tunti ja sitten katsotaan mitä tehdään sen jälkeen. 52 minuuttia niin kuin tuntiin. Se hyvä. Lähdetään sitten tanssimaan. No riittääkö tuo ruoka? Tunnen sitä kyysi varmaan vittää. Mennään tätä talan kautta. Ei, pestääks mä alas? Tästä pannaan nyt noin luukut kiinni. Täältä mennään. Oliko se muuten alakerta junarata? Joo, tohon tulee toi toinen junarata. Myöhemmin tehdään tähän junarata. Myöhemmin tulevaisuudessa. Mutta ei nyt. Vähän tuoten lehmää vitsi kun mulla tiedä. Onks tuo, onko tuo mitään muuten mitään tavaraa? On tää puuta. Mut ei nää puut varmaan riitä. Täälläkin on kiveä. Otetaan vielä nääkin kivet vähän mukaan. Oho. Tuossa on tommonen tohon. Pitäisköhän tehdä yksi työpöytä tonne mukaan. Mistä koskaan tiedä. Jäi. Jos tarvitaan. Joo. Mennään sitten katsomaan, miten saatais. Tuolla on ainakin ankkoja. Miten ei siis ranoja. Ankkoja. Kanoja. En tiedä. Mikähän päin sitä taitais tekee. Tässä lukee tää lehmä. Lehmäaitaus, niin saadaan vuorattua katolle. Tää on vähän kesken tää rakentaminen. Oho, siinä ei oo muuten
Kaikki meni tuonne alas. Nää on lasit tähän. Onnekaan sen takia. Mennäs tonne. Mennäs tänne. Mennäs tää kuntoo, tää lehmä juttu tähän. Riittääkö? Ei riitä. No pannaan siihen yksi muuta. Se vastaa sama. Mitäs ammut? Ammut. Täälläkö ne päällä oli? Miten mä pääsen tonne päälle? Pitäis heittää päälle oikeastaan. Oikeastaan. Ei mulla multaa. Sitten ootte multaa. Mun täytyy tehdä poikkeuskäytännös. No. Ja nyt on ihan muuta lapiutua. No joo, eiköhän tää riitä. Eiköhän tää riitä. Tonne noin. Pitäis toi ympäri tehdä. Ai se täytyy tehdä ympäri. No mä teen tähän. Tähän. Hyvä. Homma. Sitten mä putoon tuota alas, kun tuon ylhäällä. Tai se on katto tuolla. Toho. Tehdään sitten tämmös tänne. Täs päällä me seisotais siis tossa olemaan päällä. Tää näkyy. Tää on jännä. Täällä voi seistoskella. Täällä voi seisoskellaa. Tota varmaan mitään. Tota tonne. Jos ei heitä välttä oikeastaan mä pääsen tonne niin helpoa, mutta on tästä kulmasta. Lehmiaitauksen päällä tonne ja niin lehmiaitauksen päällä. Jaha. Joo, me täytyy käyttää sen verran paljon tonne. Tehdään puuta vielä loppu. Puut loppu siitä. Mistäs puuta sais? Vähän kaukana hakee, tuolta sitä lähtee hakemaan puita. Joo, minä miettiä siihen. Et saanut puita tarpeeksi. Ei ole puuta enempää. Oi oi. No en tiedä. Mennäs pois heille. Terve. Mä haluan tänne. Niin, minä sinä ajat. Mistä se on? No täällä. Minä haluan sinne. Jotka kaikki pyöräisen jäänyt, ei päästäkään mut. Niin, semmoisen. Olkaa siellä. Joo, en tiedä. Muu. Joo, tästä voisi hakkaa sen kiveen. Tätä yötu. Ei kai. Pannaas tonne tohon. Mitä näin pimeä tuntusta? Mitä ihmettä? Eihän sen työ oo tuossa. Eihän taurin vielä laskemas olla. Näin nopeasti tapahtuu. On se aurinko laskemas. Se
Mä niin kuin laskee, mistä mä saan, mistä saisi lampaita. Ei se lampaita. Eikö se missään lampaita? Uhuu, lampaat. Antakaa lampaita mulle. Eikö missään lampaita? Täällä muistaakseni kauheasti, onko mun lampaita? Se ei ole varmaan nyt. On se yö tulos. Eikö ole sänky ja muita kuin yksi? Ei täällä ole lampaita. Onko mun kahta sänkyä? Ei ole varmaan, kun lampaita ei ole. Voi voi, voi voi sentää. Mun piti lähteä rakentaa tota sote-ruokoa. Jee, jee, se on sote-ruokoa. Mennäspä tota... No joo, mitäs varmaan... Mitäs meidän puuvarasto täältä? Samaiset varastot tuoneet. Täällä on samaisia varastoja. Pikkusen on kaikenlaisia. Kirjahti tänne! Halloween-tavaraa! Täällä on pikkusen totta, pidemmälle ei voi mennä, niin tässä on pikkusen kerätty kaikenlaista tavaraa tänne. Tällainen tavaravarasto. Ja siellä on joskaan tänne kivi laittaa. Mä laitan yhden kivikasan tohon, niin, jos mä tarvin joskus. Puunkaan puullahan mä saan sitten työkaan. Saisin hakkaamaan sitä. Mennään alas. Purotus alas. Mennään noin kiinni. Täällä on vielä alemmaksi. Mitäs täällä? Täällä on vielä alemmaksi. Täällä on rautaa. Rautaa. No niin, en tiedä mitä tässä on, mutta... Otetaan nyt raudat talteen. Mitäs täällä? Tuollakin on rautaa. Toi jatkuu tonne. Noi. Rautaa, raudat pois täältä, ei pääse pitemään. Kyllä se pääsee, mutta tossa on kulma. Tonne. Toi jatkuu, tossakin on rautaa. Tähän on paljon rautaa jäänyt hakkaamatta. Kukaan ei hakkaa. No niin, mistä on saadaan hyvät raudat. Graniitin sisään raudat, jännä juttu. Pannaan siihen yksi lamppu tonne, kun on pimeä. Mites tää? Ai se loppu siihen. Se puu jatkuu tonne. Mennään tonne ylempään kerrokseen. Mites täällä on tekemät? Täällä on ympäröity. Puu on tehty kai reunasta ympäri. Aika iso alue tänne. Puu jatkuu tänne. Se on tähän tehty tämmönen reunus sen takia, että mä nyt voisi ton keskusta-alueen kai hakkaa pois. Tuossa on tämmönen keskusta, tän voi hakkaa pois. Ei tule vesi sisään, sen takia täytyy vähän tietää, että tämä mäki on tämmöisessä erilaisessa saarissa tää mökki. Otetaan ne väneet pois näitä katossa, kun on jäänyt tämmöisiä ylijäämäpaloja. Joo, kultaa. Ja näissä leveysöissä mä tarvitsin kultaa, mutta kun se on niin vielä alempana, kun mä meinaan tässä niinku... Mähän tiedä, jos täältä tulee joku luola vastaan, niin sitten meillä on vähän miettimistä. Ei ole vielä tullut tässä saaresta luomaa vastaan, mutta jos tulee. Mennään vähän. Ja laavaahan niin varmaan tulee, kun pohjalle mennään. Missähän tasossa kuulot? 32 tasossa alkaa kuulta lausi. Missä tasossa mä nyt olen? 57. Pitkä matka täältä huoreneuvon meni tänne. Rautaa löytyy jo. Missä 64 tulee rauta? Rautaa on aika paljon. Nää pois nää tämmöset ylimääräiset, mitä tässä on tätä
jäänyt joskus hakkaamatta yläreuna, kun on ajatellut, että pääsee tuosta helpommaa tuossa lahdalla. Jäänyt tommonen kaista tuohon. No joo, otetaan nyt nää pois nää. Onks nyt kaikki otettu tämmöstä? Joo, rautaa lisää. Tässä on vielä. Otetaan tämä täältä. Sitten päästään. Onks nyt? On siinä aika paljon vielä tekemistä, niin kuin toi. Tehdään tommonen niinku. Lähetään tosta kohden liikenteeseen. Tuommoinen tehtävä tuommoinen. Ei tarvitse niinku tehdä vaan hakkaa vaan tälleen. Tällainen tapaa tehdä yhtä kerran. Ai jaa, sulle tuli seinä vastaan tää lyhente. Jännä. Siinä on tuollainen seinä. No me varmaan tota otetaan tästä kohden sitten. Joo, tehdään tää yläreuna tästä sitten. Poistetaan tää. Vähän pienenee toi alue samaan. Tääkin hyvä näin päin. Ensin tää yläreuna viimeisenä tavalla. Näin, ja sitten viimeisenä voi pitää tän alareuna tästä. Pitäisikö se mennä tossa? Noin. Aika hyvä. Tuosta oikein, että on paljon tilaa. Ei ole oikein tilaa enää. Pysyy vähän vielä mahtuu. Oho. Akku. Akku tyhjeni. Akkusta on kuin teho. Joo. No niin, tästähän tää saadaan nyt. Tää rakennusmateriaalia. Päästään vielä paljon kilmoa. Aha, ja meillä on 35 minuuttia plus vielä 30 minuuttia aikaa. Joo, mitä tota yläkertoista tää yläpuoli kumminkin. Haetaan vähän kiveä tonne, päästään sitten helpompi rakentaa. Huh. Sitten on niin vaikea ulkona hakkaa näitä kiveä. Ennen kuin mennään seuraaviin kehään. No, toikin olisi. Se on. Tää on vähän pimeä paikka. Mites vähän sen? Tossa on aika pimeä. Pannaan tohon yksi valo. Tossa on vähän tuollakin joku pimeä paikka. Tossa pannaan siihen yksi valo. Tää on aika valos. Tää puoli. Pannaan tohon yksi valo. Ei sen niin sinne. Lamppuja kyllä. Ohoo, mites tää nyt? 20. No joo, me voitais tietysti tehdä niinkin, koska meillä on tota aika hyvin tuossa tavaraa. Oi jaa, siellä on tommossa. Joo, aika hyvin tuot kiveä, vannas tuot kiveä tonne. Tuolla on vaikka noin kiviä tuohon riviin. Tuohon kivet riviin tuollaiset, niin saadaan vähän niinku tilaa tän hakkaa, ei tarvitse niinku väittää. Noin.
taas tosta oikeestaan, niin ei olis oikein varaa puutavaraa kyllä käyttää tämmösiin tarkoituksiin. Oho. Ei olis ihan varaa tämmösiin, mutta nyt käyti. Ei tonne, vitsi kun menee aina väärin. Tuolla, toi piti siirtää pois noin näin päin. Ei tullut tänne, kun mä menisin tähän laitetaan. Jos joku tulee tuot ylös ylhäpäin, niin pannaan tolleen. Siitä ei pysty sitten nousemaan ylös. Siitä ei vaan pääse yksinkertaisesti ylös. Jos niinpä jää tähän seisomaan sitten, jos tuolta alhaanpäin tulisi. Alaspäin pääsee, mutta ei pääse ylöspäin. Niin tuonne varmistetaan tollaan se. Ahaa, tää olis tästä. Sitten saadaan nämä. Tää on tästä, miten se... En tiedä mitä tänne varastoin, mutta... Tulevaisuus näkee sitten mitä varastoin. Villaa olisi yhteen voisi laittaa. Jos löytyy joskus lampaita, sit voi tehdä villavarasto. Joo, tonne. Tänne kun kaikki ottaa, niin se kun tekee ylhääpäiten tätä hommaa, niin tuskin laavaa joutuu. Ainakaan laava ei tule ylhääpäin, tipahda niskaa. Ei valu niskaa sitten. Oho, yksi hakku vielä olisi. Paljonhan tässä hommaa. Tuo kiveä. Se kivi on irrallinen kivi. Sitten kun on rakennusintopuumi menossa, niin sitten on kiveä tarpeeksi. Kerätään nyt sitten niitä, että sitten loppupelissä. Loppuvideon aikana kerää enää, kun saadaan tää kerros vaikka tehtyä. Niin saa sitten vaikka seuraava kerros. Tää on seuraava kerros jaksaa alkaa tekemään nyt. Se on kuitenkin aika kova homma se. Eikä se kulta sieltä vielä löydy. Kulta olisi tarpeen saada, kun sillä saisi kello. Mulle kello on tärkeä asia tässä pelissä, kun sillä mä näen päivän yö vaihtumiset. Mutta päivä tulee, yö tulee, päivä tulee, yö tulee, koska alkaa missä ajassa kello. Sitten päivä niin kuin on, niin kello on tärkeä merkitys. Ilman kelloa ei oikein tiedä, että onko nyt yö vai päivä. Niin se on. Ilman kultaa ei saa kelloa. Oikein kuva on tärkein asia, on saaminen kello. En oikein mitään muuta siinä kuvaa nyt keksinyt, mitä sitten keksin. No niin, siitä vielä paria pois. Ja nyt se on aika nasselis tää. Tää kerros on aika alea. Siinä keskellä on vähän niinku... Tuolla voi heittää vähän pari lamppua, koska on aika tumman näköinen alue. Hypätään vähän pari lamppua siihen, niin... Tosta antaa... Tommosia ja... Joo, joo, tehdään. Oho, mä pääsikään tuolla puolelle, mun täytyy ottaa tuolla kripuolella hakkaa. Pääsen muuten. Mä näen tuonne yksi lamppu pohjalla, kun jonain päivänä mennään sinne ihmetellään, että mikähän paikka tää on vaan. Hyvin täällä on oltu joskus. Mennään tuonne umpeen tää, niin eikä mitään örkkiä sinne sitten.
Joo, semmoinen valmis. Mitäs sit turhaa edes takaisin? Olisiko sitä vielä vähän mennä tuonne? Oho. Tästä meen alas. Tätä saisi punakiveä. Me seurataan tätä vähän siinä. Katsotaan mihin tää menee. Ei mulla yksi lamppu vaan, niin mä pääsin kauhean pitkälle. Ei vesi tuu sisään, kun mä tuon. Käytikö tonne? Ai nyt kääntyy tonne. Ja kääntyy taas. Oi, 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 oi. Se loppuu siihen sen matkan. Pannaan se valote siihen. Siihen loppuu se matka. Loppu. Loppuivattu, loppuivattusta tuolta. Ja sitten pystyy auttamaan yrkitystä. Ei nyt ota tonne. On tosta vielä keppejä mukaan. Tää on noin tonne pois tosta ja tosta vaikka 8 akkuja. Akkuja ja sitten otetaan tosta vaikka... Joo. 2 akkua vielä saadaan siitä. Siihen ne menikin hiipäkki piti. Panataan rauta tosta pois. Joo, mennään vielä kaivaa sen verran aikaa, että saadaan tää. No toi nyt tää ylöspäin mennessä haittas. Olisiko tää päin? Ahaa, mikähän tää oli? Ai niin, siinä on se rauta. Hakataas tästä ja katsotaan vähän ne punakiveä mukaan. Tät voi tarvita jossain. Rakentamisessa. Ai, kuitenkin semmoista, että ei... Ei ole liikaa koskaan tätä punakiveä. Punaista graniittia tarkoitin, että tähän ei punakiveä, vaan tämä punaista. Punakivet on erikseen taas sitten. Punakivet on semmosia. Eri kiveä se punakive on. Tää on punaista graniittia. Otetaan tämmöistä punagraniittia tästä. Tätä ei koskaan niin sanottu liikaa. Tämä esiintyy tämmöisissä kasoissa. Oi oi, siinä olisi muuten tommonen. Joo, laitan sen. Naura tuohon. Tossa olisi tommonen seinä, ei tonne oikein halua mennä. Mites tän kanssa? Se menee tonne. Mennään nyt sinne sitten. Koska ei tiedä, että kääntyykö se kumpaa suuntaan, se menee sitten. Ottaa mieluummin molemmat puolet tosta vähän sen. Näkee lähteekö se kääntymään vai? Ja niin kuin mulla jätti enää. Oi joo, tulee maata. Maata tulee. No, onko se jatkuus tuonne lamppu vielä tuonne päin? Pystyykö se tekemään sitä? Toi ei varmaan. Vai se jatkuukin tuolle. Tolle kääntyi tonne. No, se kääntyi sinne sitten. Ei se jääntyy vielä. Suoraan tonne. Mitähän mä lamppua mä laitan tuohon? Mä otan vaikka tän tästä. Mä saa sen.
Mitä mä teen? No onhan vaikeeta. No voin heittää ton vaikka tohon maahan siksi aikaa. Toi maahan. Sit mä saan sen lampun siitä. Mä laitan tän. On. Tuo. Aha, ne kääntyi tänne päin. Ja. Kyllä on monta mutkaa. Näytä tulevan edistystä. Mä toivinkin lähetki. Ei vitsi. Joo, no täytyy tilaa tuo. No en tiedä niin. Rappuja ylös alas. No niin, päästiin tänne. Ulkona pitää olla tästä pimeä. Pyh. Missähän asti se on semmoinen sänky. Yksi sänky vaan, niin se on vähän semmoista. Yksi sänky vaan on, niin. No, nyt jos mentäs. Vihdoin viimein. No siellä on se päivä sitten varmaan, kun mä pääsen perille. Eiköhän lähetä sinne, mistä on. Niin alun perin on vaan. Onko ne lasia? Hei, missä lasit on? No voi helkutin sen, täältä on yhtään lasia. On vaan 6. Mä pysty tekemään. No ei voi mitään. Mä menen siihen. Kaikki noin. Pistäis graniitin toi. Mä menin vaikka tonne. Nyt niitä tarvittais. No niin, nyt lasia mulle 64, kiitos. Ja jostain sitten pitäisi löytää. Pitäis. Niin, noin raudat laitetaan. Pitäis löytää, no se on soraa, oliks mulla sitä? Ei, no soraa, soraa ja andesitti. Joo, mistähän mä saan tota ruokaa. No pari tommoista kurpitsaa mukaan. Ei koskaan, oho, koskaan liikaa. Kurpitsoja, mites tossa? Ei lasi. No siitä ei tuu saatu lasi. No, yhden kautta. Mun taisi olla hiiltä, jos tää löytää. Siis mun missään hiiltä on. 16 noita. Missä on hiilet? Siis mulla on hiiltä missään. Hyökaluja. Hiiliä, ei yhtään hiiliä. Ei tyhjä laatikko. Jakaa. Eikö hiiltä yhtään? Milläs mä nyt teen? Mulla on hiiliä. Mä sitten lasia vaihda hiiltä. Mistä mä hiiltä saa? Ei tuo ollut valla. Ei no lasit riitä ehkä mikään pitkälle, jos mulla hiiltä. Onks tää mitään? Mä ees mitään, ei mitään oo. Pannaan tonne se, tohon toi uuni, toi hiili valmiiksi, jos joskus toi pöydään sitten. No eipä voi mitään, täytyy lähteä ilmaan sitten. No niin, ei se voi mitään, minä noin tein. Ei oo hiiltä yhtään sitten vai? Onks täällä hiiliä? Ei yhtään hiiltä. Jos multa ottaa mukaan. Otetaan yksi multa kanssa mukaan, jos tarvitaan. Tuosta olisi muuta nyt noita. Nyt tota noin, niin mitäs me sitten täyttäisi? Siemenet pois, noita mukaan. Toikilla. Andesiitä tuossa on nyt täkyy tänne ja sorat. Niitä ei kyllä tuonne mukaan tarvi rahaa. Joo. No, ei voi mitään. Ei ole hiiltä, ne ei ole hiiltä.
En tiedä, puuhiiltähän pystyy tekemään kyllä. No, niin. No ajaa kun sais löytää jostain ton. No pitäis kun lähteä tohon suuntaan. Tuolla aroilla vois olla lampaita. Miten sitä lampaita? Oliko siellä huipu? Ei täällä. Kanoja on. Tää on vähän tuhoa tuomittu suunta, mites tää menee tää homma? Älkää nyt ampuko vaan mikään tuot vuoren huipuut. Nää on vähän vaikee vaan. Kyllä tää niin tuhoa tuomittu suunta, täällä olisi kyllä Hei, mikäs siellä kävelee? Ankka. Kana mikä lie. Pitäisikö mä tehty tolppa tuohon? Tuohonkin pitäisi oikein hakkaa toi pohja. Mä täytyy varmaan tänne päin tehdä. Tää. Pakko tehdä, onneksi nää ei oo niinku koresti syppivät sivuttain tuolta alas. Mä ei osaa hyppiä sivuttain. Se olisi kauheeta, jos hyppäisi tuolta sivusuunnassa, pystyy syppimään joku sivuttain hyppiä. Hyvä, kun ne pullottaa uuteen hyppisi sivuttain. Se vaan pystyy hyppiin. Sivuttain. Niin tämmönen matala on toi. Ai niin, tossa menee kaksi kerros, niin se on. Mitenköhän toi on toi? Täytyy mennä jollain tikkaa sit vaikka ylös. Tää nyt ainakin estää vähän pääsemisen tonne tyypit. Saadaan tästä näinkin päivin ottaa välittää sitten kun haluaa. Mennään tonne nyt. Tehdään nyt tät vaikka. Tässä on vähän kova luola tuolla edes. Tulee kova matka mennä tuossa läpi. Siitä meinaa kuitenkin mennä. Semmoinen ainakin tavoite. Aha, tosta. No tähän näin tämmönen. Tuolta sitten joku yrkki ampuu nuolia niskaan. Tuolta pystyisi ampua, ei se päivällä sieltä ampua, kun ei se palaa. Päivän työllä se ampus kyllä varmaan. Sieltä tulisi nuolia lentelisi. Siksi täällä ei yöaikana paranna olla, kun se on, niitä on nuolia. Nuole heittää tää sisäpuolelle. Sitten ei enää ole, kun tää on umpinainen. Siihen asti, kun tää on auki, niin joo, siinähän olisi hiekkaa tuosta vielä, mä olen täynnä hiekkaa. Se on varuu siinä vara-alue, sitten voi siitä ottaa tehdä hiekkakaivauksia, siihen tehdä kovi sivulle ja mennä siitä sitten tarvittaessa. Noi. Mulla ei kyllä yhtään noita. Mulla ei ole sitä. Onhan meillä näin tie. Ai, kun putosin tohon monttuun. Tähän tulee päälle sitten puusta tää katto, mutta sitten joskus niin. Joo, mä otan ton vaikka tossa tohon, johon näin se vaikka toho. Sitten mä otan ton tossa tohon. Sen takia vaan tässä, niin mä otan tohon. Tää on vähän pitkä väli, nyt ilman valoja.
tuon vaikka tuohon. Toi on vähän valaseivat tuohon. Pisääkin saisi olla. Otetaan me sitten kattoon varmaan. Tähän voisikin keskellä tietysti, jos viittis kive on niin paljon enemmän, niin tehdään poikkeus ja vedetään tähän keskellekin tämmönen kivi. Me pääseekö se hämähäkki tuosta sitten välistä enää tänne tulemaan, kun se on. Ja voi olla, että pääsee, voi olla, ettei pääse, jos vaatii sen kahden leveys ja leveys pääsee, että se leveys on, pystyykö se pudottautumaan, jos vaan vaatiiko se 4. Ja se on aika iso taranteolla. Jos ei se pysty pudottautumaan tuosta välissä, se vaatii myös 4 alueen, niin 4. Sellainen niin kuin vähän työpenkki, työpöö. No niin, pannaan se semmoinen. Mulla ei ole puutavaraa kyllä niin kuin sanottu. Lasia mulla on niin kuin sanottu tässä. Näistä tekee lasia tuonne päätyy vähän semmoinen. Ihan päätyy, niin. Sellainen päätyy, jos jäävää ansaa tänne. Niin. Tänne hirveästi, mutta ja tässäkin just voisi olla suoja sen verran, että ettei pääsisi tätä ampua kukaan, paitsi yhdellä. Tällainen 6. Annetaan 6. Se olisi puutavaraa, mutta ei nyt voi hakkaa sieltä. Mennään tänne. Ja aurinko on taas laskemassa. Semmossa. 1, 2 ja 3. Ikävä kun niin pitkä matka sinne lähimmälle sänkylle. Siellä se on. Lehmiähän meillä olisi. Se ei riitä. Lehmät ei riitä, mutta se on lampait. Löysin nää lehmät täältä tästä kulmasta, niin tein tähän tämmösen lehmäaitauksen. Ei näitä lehmiä kannata raahailla pitkin metriä. Mä olen huomannut, että se siirtäminen paikasta toiseen. Olen ajatellut, että teen tämmöisiä tähän käytävän varten aina eläinaitauksia pitkin. Pitkin aina kun löytyy jostain eläimiä, pyydystyn siihen joku käytävän varten. Teen sinne oman navetan siihen. Ja nyt on jo noin pimeä, kun mulla edes... Ei, mulla on lampaita. Aina kun löytäisi 2 lammasta. Sais sänkyjä panna pitkin käytäviä. Tässäkin olisi 10 sänkyä, joka aina vähän väliä niin kuin muissa mapeissa saattaa olla. Nyt saa aina joka kerta käydä sen ainoan sänkynsä luo. Kävellä pitkät matkat, kävellä tää sänkyjä luo. Niin pitkä matka kuin se on tässä keskellä. On tää aika valtava rakennelma, mikä ollaan rakennettu. Tää ainoa sänky on täällä jossain. Tää jyrkkä alas tonne, niin se ei örkiteipä siihen viereen. Joo, semmoista on. Nyt mennään katselemaan toiseen suuntaan, sitten meillä on 12 minuuttia. Joo, otetaan vähän ruokaa naamaa tuosta vähän. Kurpitsapiirakkaa, se on hyvä, nam nam, kurpitsapiirakka on nam nam. Siellähän ne palaa, palo. Kukkasi on, tässä on erilaisia värejä kukkasissa tehty. Olen laitellut ruusun punaista väriainetta, oranssia väriä, olen tehnyt tämmöisen vaalean punaista väriainetta ja purppuraista väriainetta ja tuommoista. Tässäkin esimerkiksi on syreeni, vaikka tämmöinen syreeni tästä. Tuosta otetaan tuo syreeni ja sitten mennään tuohon työpenkin päälle. Tuohon noin ja isketään se syreeni tuohon keskelle noin, niin me saadaan siitä purppuraa väriainetta näin. Kukkasista. Näin yksinkertaisesti. Tästä sitten katsotaan, että meillä on purppura väriainetta tuossa ja sitten pannaan siitä kukkaa. 2 tuli siitä. Ei vitti kaikkia muuttaa vielä väriaineeksi. Nämä sinistä ei ole nyt. Sinistä kukkasta olen nähnyt semmoista lemmikkiä sinistä, mutta siitä saisi varmaan jotain sinistä väriainetta. Noit värejä olen saanut näistä kukista. Joo. Joo, mitäs meidän täytyisi sitten tehdä? Meillä on hakkuja. On hakkuja, puuhakku on. Ovi on. Lasia on. Joo, mennään nyt näillä. Mennään me tosta. Mennään tästä. Tässä on tämmönen käytävä. Tässäkin on tämmönen käytävä. Oho. Onks meillä tuonnekin voisi tehdä lasia.
Niin mullahan oli yksi vaihe, yhdessä vaiheessa semmoinen suunnitelma, että tämä alue tässä, niin tämänkin katan, vedän katon päälle tähän ja teen tähän semmoiset lammikot tähän, missä pyydystän kaloja, mutta tähän täytyisi tehdä varmaan puukate. En tiedä. Pitäisi vetää, ai saaretti sinne vettä. Pitäisi vetää tuonne yläreunaan se katto. Millä sen saa tuonne ylös? Pitäisi ne kiipeä tuonne. Tuolta ei pääse mistään. Tässä on tuonne, toi on vaikeampi paikka. No multa on tietysti tulisi, mutta tässä on tätä muuta. Mullasta tää. Mullasta tää sitten. Tästähän voisi vetää tuonne päin tietysti. Tähän voisi laittaa kukkasia kasvaa tähän alueelle. Jätetään tästä vähän pois. Reunaa tästä. Näin. Täskähän se tehdään lisää vielä. Mulla ei ole lasia tonne. Yksi porkki possuu ja ne ansaa. Otetaan tosta noin. Onko mun porkkanoita? Ei mulla varmaan. Noin, possu ei pääse karkuun, kun hakataan noin. Noin, otetaan possuja ei nyt ansaa. Joo, pannaan tämmönen tähän eteen. Nyt et possu pääse ansas pois, nyt sä et pääse. Ei pääse enää, ei päästy yppää sinne. Tein semmosen, että sä et pääse karkaamaan täältä. Mä testin vaan niin, pysy täällä mun kaverilta. Ensimmäinen possu tarhas. Sä saa tuoda täällä on vettä sulle ja kaikkea, niin sä saat, että... Näin, no, ei me possuja täältä lasketa vapaaksi enää. Pannaan tähän tämmönen kiveys tähän reunaan. Aika paljon menee kiviä, kun nyt se possu jäi sinne ansaan. Se muuten se olisi karkannut. Niitä on vaikea edes pyydystä, no, nyt pystyy pyydystä saitaan, niin toisaalta ympärillä sitä aitojen avulla siitään. Ai, nyt se meni tonne. Nyt mä pääsen sinne, kun se noja. Pystyisikö se ottaa? Pystyy se laittamaan tonne. No niin, nythän se onnistuu se täältäkin päin, että mutta että itse pystyykö näin kaudessa alhaas? Pystyyhän se täältäkin. Tähän onnistuu näinkin. No joo, nyt ei ole kiveä enempää. Panna tohon lisää kiveä. Aika hulppeen näköisiä rakennelmia. Tänne on rakennettu tänne juhannusmaailmaan jo. Että itse tykkään tämmöisestä rakentamisesta. Että joku haluaa mennä endiin, mutta meikäläinen ei halua mennä endiin. Meikäläinen haluaa lopettaa tätä peliä. Jolla on kauhea kiire, pitää ne heti vaan päästä lopettamaan. Se on heidän asia. He pelaa siltä, vaan mä en pelaa. Mä tykkään rakentaa. Mun rakentaminen on aina ollut lähellä. Tykkään kaikenlaista rakentamisesta. Se vaan on semmoista. On kiva rakennella kaikki. Joo, tästä saa aika hyvän tästä. Tuossa lasi olisi ollut. Ei mulla ole lasia niin paljon. Mä olisin tehnyt tämän lasin tuohon noin reunaan. Mä tähän aina mitään. Mä olisin sen lasi. Noitahan voisi tietysti myös valkoisia laittaa. Jolla ei ole läpi. Joo, mä tarvitaan tähän näin kanssa. Mitäs tonne pääsee? Tuonne veteen. Se on syvän näin. Syvän vonttu siellä vedessä. Tonne ei pitää putoa. Tonne ei pitää. Noi, vähän sijäljettä siihen päälle. Noin, saa tonne. Noi. Millä mä tonne päälle? Tuohon nyt voi periaatteessa tähän voi kävellä, mutta tonne ei mitään.
Pitäisikö mä toi syvän, että vähän peittää, että mä tipun sinne, mä hukun sinne. Kyllä mä voin oikeastaan tänne tasaa tänne. Tää on parempi olla, kun ei tänne pääse putoamaan. Se näin on. Kyllä kalastaminen onnistuu silti, vaikka tää on. Nythän tää on parempi. Ei pääse hukkumaan. Ei pääse hukkuu lampeensa. Voi tää vedessä rakentaa, jos voi. Puuttuuhan tää sen tää. Kalat, kalojen kanssa tää. Hyvä, ettei pirajoja. Ei tiedä miten. Mä olisin oikeastaan niin tohon lampeen veittää tähän lammen päälle, vaikka on pari tuommat lasia. Vähän valoa sieltä tänne lampeen. Vähän valoa tulee tästä läpi tyttä. Vähän raskas kävellä tästä lammen vedessä. Ja täällä. Ai kanalle tulee munia. Kuuluu tänne asti. Pitääkö se on se reunus? Moi. Vetäis tohon päälle, jos se olisi mahdollista. Tää on niin paljon helpompaa tästä liikkua, kun aha. Niin, se on semmoista. Minä sit on nyt päivästä, että nyt menen varmaan veteen vielä. Vaikee on tää. Tää on vaikee tää viikkoa täällä. Nyt syppi ylös. Maassa on paljon nopeampi. Sihvet. Joo, valojakin saa laittaa sinne sitten alle. Siinä on sitten kun ne tulee ne valaista tää. Onko se yötulos? Alkaa aurinko laskemaan jo vai? No nyt vähän tähän katollekin valoa, ettei. Oh. Tää on tietysti kaikki. Nyt täällä on varmaan noita luurankomiehet tässä katon alla kävelemässä. Aika varmasti. Ei ole lamppuja. Mä otan tuohon yhden lampun tuonne. Tohon vaikka yhden lampun, jos sen laitan. Tässä on täällä yhden lamppuja, kun ei ole hiiltä. Ei ole hiiltä, eikä sänkyä. Mennä tapasi. Ei ole sänkyä, ei hiiltä, ei hiiltä, ei hiiltä, ei hiiltä. No joo. No se yö tullu jo. Siellä se aurinkolehti laski. No nukutaas taas. Joo, semmoista nyt tehdään tässä kaikenlaista. Sitten kohta se on kello ja uusi päivä alkaa taas tosta. Kivitilanne on vähän sitten multaa. No meillä on kyllä. Oliko se kiveä? Tos noin. Tässä näin on. On tää kiveä. Joo, otetaan lisää kiveä me tarvitaan. Sitten jos me tehdään tuohon taso, kyllä se aika paljon vielä toikin kai. Melkein tarvii noin, toi tonne on. Aika paljon menee kiveä kyllä tonne. Ei oo sitten vai.
Hiiltä ei oo kyllä niin. Hiiltä olisin tarvinnut kyllä. Lamppujakaan ei oo yhtään. Vitsi mä en saa. Pitäis mun kattoo, että on siellä. Onks tää pöytä? Ei oo puita. Tossi, tommosia kai. No joo, nyt se kello soi. Piri. Puoli tuntia lisää. Nyt on semmonen tilanne. Joo. Semmoinen puoli tuntia lisää. Se on tää puolitoista tuntia semmoinen. Tilanteessa kyllä. Eiks tää missään voi olla kellarissa kaivettavaksi missään hiiltä? Ei se täytynyt mennä syömään kaivaa, eikä sit ollu se. Ei oo hiiltä. Luulis odottaa hiiltä. No, saadaan me tosta. Hakataan tästä näitä. Tehdään näistä vähän hiiltä. Tää on kaikki yksinkertaisin tapa. Vedetään tästä tähän puuhiiltä. Noista vähän puuhiiltä saa. Onneksi on mistä ottaa. Eikä tarvitse metsää lähteä hakkaa ensimmäisenä. No niin, ei tarvitse tehdä metsää hakkaa ensimmäisenä tämmönen pahan päivän varasto. Niin. Mennäs kattoo, saatais me puuhiiltä tehtyä sitten näistä. Eihän se ihan sama oo kyllä näitten käyttäminen puuhiilän tekemiseen, kun on oikeesti. Montakos me tehdään? 8, 16. No 16 puuhiiltä. 44 noita. Katsotaas. 16 ja montas tähän tarvittais. Lähteeks noin, jos mä menen tästä 22 vaikka noit tohon. Kuinka nopeesti ne? No jos toinen palo loppuu, niin se jatkaaks, niin sitten palaamista, jos sieltä loppuu. Mä en tiedä sitten. Pitäis toi vahtia. Mutta ajois pois, että ei, jos näin jättää tänne, niin palaa, eikä tuolla mitään, niin sammuuko se sitten. Täytyy tutkia asiaa, että ne ettei tuu. No joo, siinä se menee. En tiedä, riittääks toi 19, mutta sitten. Onko tuleeko niistä kahta? Niin kuin kaksi aina yhteen tuosta lautaa. Niin polttamisessa. Nähän menee paljon enemmän näitä lautoja kuin hiiliä. Hiilien tekemiseen. 10-17 meloin. 9-7. No, voi olla, että riittää. Puolet on nyt poltettu. Joo, voi olla. Katsotaan, miten tästä käy. Nyt on yksi lauta ihan yhtä pelkkää. Mutta puhuu. Vai miten se olisi? Onko se parempi? Ei oikein. Viiskymmen. Voi olla, että riittää. Sammu. Haluan nähdä sammuuksen sitten siihen, kun loppuu voi. Tuo raaka-aine, mistä poltat on. Ehkä se polttamista. Polttaa, vaikka siellä mitään. Pölkky vielä on, katsotaan sitten. Pysähtyykö toi polttotoiminta? No niin, lähteekö se uudelleen käynnistyksi? Ei se alkaa vielä. Ei se vieläkään lähteä. Ei se mistä lähde.
Jos ei siellä ole mitään, mitä se voi ottaa. No hyvä. Hyvä homma, että noin tapahtuu. Nyt pannaan tota noin. Tuohon saada, ettei puutavarat mene kaikki tuohon. Toi tonne ja... Toi tonne ja saadaan tuohon. Näitäkään kauheasti voi kaikkia. Käytetään ton verran, käytetään tuohon ja loput käytetään. Saadaan, oho. Saadaan tota... Tarvitaan noita 8 varmaan. En tiedä onko ne 8, onko se... Onko me 4? 4 kai se sama 8, onko nämä yhtä tehokkaita vai? Kun tavalliset hiilet. Tiiä. Ne puuhiilet tonne mennä. Hehe, meillä on kuule, ei se olikin kivi. Mä luulen, että meillä on yksi villa vaan on. Mä ajattelin, se onkin villaa. Ei se ollutkaan villaa, sape olisi. Ei se ollutkaan villaa. Tässä tuota ottaa noita. Mikä mä heitin, että mä jätin joku sen... Näet sota... Niin, ja tosta noin. Tehdään nyt taas yksi tommonen mukaan tonne maailmalle, tommonen noin. Melkein ottaisin ennemmin tikkuja kuin näitä. Ennemmin tikkuja kuin noit. Sun tikkuilla olisi enemmän käyttöä suuressa maailmassa. Joo, pitää lähdetä katselemaan. Lasia nyt ei ole mukana. Mennään kävelemään tuolla. Joo, nyt mennään tänne. Oliks meillä... Ai, nyt meihän piti rakentaa vielä noitakin. Älä vaan saa, että uusi yö on tuossa tuossa. No, ketä? Jätä missä se aurinko on, se nyt aika korkein siltä. Otetaan, on vähän vaikee tää, kun tää alhanna tekeminen. Niin maassa täällä, alhanna. Tässäkin on vähän vaikee poikka. Onks tää syvänne? Ei tää on, tää on aika matala. Matala vesistä, ei sitä, että on syvempi ollakaan. Tää on muuten hyvä, mulla on nyt lamppuja laittaa enempi. Tää olisi kyllä hyvä saada tämän kalastusmestamme. Tää on meidän kalastuspaikka. Määräläisethän ei ole juosta. Tähän voisi tehdä vaikka... En tiedä. Tää on semmoinen kalastusalus, tää on luonnon lampia. Ei saa. Ei ole tehtyjä meidän toimista. Puuta kiveä menee ihan helkutisti tänne rakentamisessa. Possuhan se siellä. Vähän pimeä voi tulla katosta. No, täytyy katella kyllä. Siihen keskiosaan voidaan laittaa vaikka lasikate. Tämä on ihan keskelle aluetta. Sitten kun sinne tännekin päin sen voidaan laittaa lasikate. Nyt esimerkiksi tulee possuun tämän meidän seurana. Se on vähän niinku koiran korvi, toi possu. Minipossu. Täällä koitetaan tehdä siltoja, niin pannaas tuonne. Päivät taas iltaa muuttumaksi. Ilta se näyttäisi taas tuleva. Taas. Niinpä. Tänne vaan lamppuja.
tänne vaan lamppuja, heitellään tähän nyt lamppuja. Ei oo örkit ainakaan tässä sitten niin paljon tässä. Tule tähän papnaamaan. Meidän kotiin. Vähän pysyy pois sitten paremmin. Tonnekin yksi lamppu. Ja on yksi lamppu. Mikä se läntetään? On aika paljon lamppuja tuolla. Ja vaikka tuolla. Noin. Taas on mennä nukkumaan, kun ei täällä ole sänkyä. Possu ei auta sänkyä hommia. Sänky on. Possu onkaan siinä. Ai, se on mentävä. Sänkyy vaan taas. Joo, mitäs se on menossa viimeinen 20 minuuttia. Noi, taas on päivä. Eli mikäs tilanne? Meillä on kivitilanne, tommonen. Nythän pitäis lasit olla valmistunut. Eli kaikki on vielä tullut. No, nyt näitä pärjätään. Meillä on noin 33 vaikka tonne kattoon näistä. Noin. Onks tääkin tää? Oho. Onks toi joku zombi vai mikä tuo toisen puolella on? No, onko se siihen? Niin se pääsee tänne. Läntetään vaikka tää vaikka tuohon. No niin, tehdään tähän muutama. Tuolla on. Joo, niin sä olet siellä, mutta mä olen tässä. Haluat kuolla vai? Tulepas tänne kuolla. Tule tänne. Tule tänne nyt sieltä. Tule vaan tänne. Tule siihen. Terve. Terve. Terve! Terve! Kuinka se noin kävi? Aika huonosti kävi. Vähän hyökkäsi. Huonosti kävi zombiparalle. Ei ollut maha siinä. Ei olisi kannattanut alkaa mun kanssa yttyylemään. Siinä zombin. No, pannaas tohon noita tommoset. Zombit. Ja vähän tämmöset lasit tänne, ettei tota... Ja missä ne yrisee? Se on joku luola jossain. Oho. No, nythän ne pysyy pois. Eivät tuu ainakaan sit kautta. No joo, pois lasit sinne. Nyt pannaan vähän kiveä tohon ja toi muuta pois kiveä tohon. Ahaa, vielä on tässä nyt kun se kerää sinun lasit nyt tohon tehty, niin voi panna nää takaisin tähän. Niinpä. Siihen hymyilöity. Pannaan tähän nää takas. Noi. No niin, mutta mulla ei oo. Onhan me 21 noin. Mistä me vähän tehdään? Joku aina heitävät tommosia. Meni väärään paikkaan nyt. No vähän tommonen isompi täytyy ottaa hattu siihen.
taas on jäädä. Tällainen katto tuonne. Silloin takia tulee valoa sitten tänne. Valasta on muuten niin pimeä ainakin päivisin. Se on koko ajan pimeys. Tää on täällä tietysti. Tää keskeä se pimeys. Täällä jossain voi olla. Olis varmaan tarvitsi työkaluva. Työpaikka on tässä. Niin. Tehdään tähän tämmönen kolmen. Vaihdettu tuommoinen, nyt meni aika paljon tähän meikin. Aika vahvaa lasia, kun saa pitää tuossa kiveä tuossa paikallaan. Mennään tuonne noin. Teräslasi, panssarilasi. No niin, nyt se pysyy siinä. Antaa tähän työpisteellä tämmöisen valaistuksen. Missäpäin on sydällä toinen? Tuolla jossain tää päin tietysti. Jos nyt taitaa vaikka toi vaikka tulisi. No joo, mä saatetaan tohon nyt. Tuossa on 6 lamppua. Vaikka toiselle puolelle pari. Noi. Katon tohon. Vähän tohon tommosia ikkunoita tähän näin. Tohon noin. Sitten se. Aika kova homma tehdä tämmöstä kattoa. Paljonko meillä aikaa? No tässä vielä 12 minuuttia. Tämä maailmaa. Tämä kalastuspaikka joskus saa tästä valmiiksi. Tässä on kuukauteen tehty, niin täytyy jotain tehdä. Saa sitten palkaksi jonain päivänä tullaan sitten jossain videolla kalaa kalastamaan tähän mammikoille. Saadaan kalastuspaikat tänne. Vähän kuitenkin antaa noin tommoset valoa tänne. Ei oo niin, ei ihan oo pimeä sitten. Oho, se on kaikki jo. Miten täällä? Oho. Saahan sieltä lisää kiviä, mohon onko vielä lisääkin, mitä siellä. Lisääkin vielä nyt laseja tuossa. Otetaan jo laseja, sitten vähän lisää kiveä. Ai ai, taas mä heitin väärään suuntaan. No en tiedä, saisi olla kiiväksi. Mehän voitais tehdä tänne lamppuja. No tästä lampun yhden tossa tommosen. Tuohon on yhden lampun tommosen. Voitetaan siihen tommonen kato, valaistus tuohon. En tiedä, nyt oikein mulla on lamput oikein tälleen. Tosta haluan ottaa toisen lampun tuonne. Olen harrastanut tämmösiä kattovalojen tekemistä tommosessa. Tai sitten olisi tietysti, ottaako tätä pääkattoa, jos mä olisin alempana. No tohon laittaa vaikka alemmaksi sen tuolla. Tässähän ei osu vielä tää kattoo. Se on tolleen. Tästä pystyy kyllä kävelemään alta sitten. Kun... Eikä se valaise aika hyvin tosta ympäristöä. Joo. Se jossain luvalla olla. Narsk, narsk kuuluu. Ei tarvitse pystyä tästä puolelle pääsemään. Noin.
No joo, nyt se kivi loppu. Joo. Mutta tonne sitten täytyy mennä hakemaan lasioiseen. Jos antaa myöten. Tauttaa kyky menemme. Sen verran aikaa oli sieltä. Tähän ei niin paljon muistia viettää. Minecrafti, kun valmiin sinulla tämä peli, että tämä ei välttämättä tule tästä niin paljon tai tästä muistia kuitenkaan menee, että tämä voi olla pitempi tämä video kuin suhteessa. Valmiin sinulla tämä peli voi olla. Joo. Pitäisiköhän sen tehdä tuota. Toi jonkun aika. Samaa voi vaikka nukkua. Voi hoi, nyt mä putosin sen veti. Loppu kivi. Kivi loppu ja yö tuli. Mennään nukkumaan vielä vähän tossa ja haetaan sieltä lisää kiviä ja samalla tuodaan ottaa lisää laseja. Kiviä ja laseja. Niistä nukutaan. Niistä nukutaan. Kyllä. Sitten mennään hakemaan lasit. Pitäis olla tää 31 lasia. Aika siisti homma. Sitten haetaan tossa kiviä. Tätä ei oo. Kiviä. Ei ole. Mitä? Ei mulla kiviä. Mistä mä saa kiviä? Uhuu, kiviet on loppu. Mennään alakerrasta hakee. On pakko olla kiviä jossain. Mennään hakee kiviä. Onks tuo kiviä? Mä tarvii kiviä lisää. Ei oo vielä katto valmis. Tossa. Ei yhtään kiveä. Mitäs nyt tehdään? Onks alakerras vielä? Jääks sinne kiviä, kun mä sen vaan hakkaamaan? Pitäis sen saanut, niin millä vittis hakkaamaan? Onks täällä kiviä? Oi joo, kiitos. Otankin mielellään, vaikka tarkoitus oli alun perin jättää tänne. Mennäs tänne. Täällä. Täällä on tosiaan. Oi joo, täällä on täällä vaikka muita paljon kiviä. Tää on siistiä näin, tähän on just taas. Mä ajattelinkin, että tää saattais olla vielä nää kivet. Kiitos kivistä, heippa, näkemiin. Tarvin tosiaan nää kivet, nyt on pakko saada kiviä. Puutahan me täällä on, varasto pullolla, pannaan nyt kaikki ovet kiinni. Noija, onko se nyt tavaroita? On tikkuja. En tiedä, tarviiks noita tikkuja. No, mietään nyt. Vierääni. Toivotaan, ettei se ole örkkiä. Poingiin. Mitä? Onneksi possi pitää vahtia. Jos mä laitan tähän vielä. No toiseksi kun olet toi. Tähän tehdään. Viisi olisi vielä tohon. Pannaan me tänne puolelle viisi. Onko toi viivempi tuonne toi sarja? Tähän saa justiin viisi. Oikein hyvä. Sä tohon kiviä. Oika siisti. Tää luukku vielä tästä kiinni. Sitten me päästään onkelle. Ehkä tässä videossa vielä. Olis kelloni. Niin se. 5 minuuttia kello mukaan vielä aikaa. Siis tämän puoleen tosti. Voidaan vielä 10 minuuttia ottaa lisäaikaa, kun meillä on 9 minuuttia vasta periaatteessa. 100 minuuttia on semmonen raja-arvo ollut. Jos saatais päästä, saakka kokeilla onkimista vielä. Vähän aikaa tuossa lammikoisi.
Noin vedetään tästä. Ei ole kauaa, aika kova homma tehdä tämmönen ratto tähän. Niin vaan tehdään. Mitä? Mut. Katto päälle. Täällä on vihdoin ja viimein katettua tääkin alo. Joo. Näitä maailmojahan mä pelaan aika kauan et sinänsä, kun nää on mun... Nää ei oo mitään realismimaailmoja. Aika siisti. Noni, nyt haetaan onkaan. Joo. Sä oot tää niinku kaverina sä. Sä kävelet jo sit ympäristä. Toiska on tota... Tohon saattaa vaikka... Noin, että sieltä et pöpi sitten. Sieltä ei örkitty ainakaan sisään. Joo, tota, tänne hyppä. Joo, näin on. Ai se nyt kaikki kattot on kiinni. Te katolta tipahdaan joku keepeli niskaa. Aika siisti. Siisti homma. Nyt täytyy saada onki. Onki pitää lähteä jättämään. Päivähän täällä vielä. Tossa olisi noita ollut noita kirveellä vähän hommia. Missäs kirves? Otetaan vaikka kivi. Rautakirveellä. Nää on hyviä nää taimet. Kun nää tuot aina vaan nää taimet. Näitä istuttaa uudelleen. Nää kertaa istuttaa, niin nää tuottaa jatkuvasti näitä kurpitsoja. Nää on mukavia. Oho. Samat taimet ottaa, ei varmaan koskaan lopu niitä tuotanto. Noni. Missä se korpitsa oli tossa? Joo, pitäis tuolla alakerrassa. Siellä oli tota, minä sen alakertaan kattoo, täältä se on alattu. Joo, täällä on tota. No, ja sitten on täällä, ei, hukkasia. Täälläkin on ukkasia. Ei me vitsi lamppuja pitää. Niin, mitäs täällä on? Tervepä tipuset. Aika paljon tipuset. Onks mitään Onhan siinä munia. Kiitos. Kiitos, on ihan mulla munia. Au, täällä on paljon munia. Mulle munat. Pidään näitä kananmunia. Tarvi niitä piirakkaa. Tarvin kuule teitin kananmunionne piirakkaan tekoon, kun mä tein kurpitsapiirakoita. Vieläkin täällä. Hukkasia laitoin näille tänne, että saavat... Täällä on oma jengi. Täälläkin tää. Minä tuolla... Mä tykkään olla siellä, kun siellä on kukkasia. Viihtyy paljon paremmin. Tai en mä tiedä viihtyä, haikuttaako se kukkasia, mutta on minun mielestä on kivaa, kun on kukkasia. Saatiin, missä se ruokaosasto oli tässä? Tos. Ei tos. On meidän kananmunia, mutta pannaan nyt. Saatiin 24 kananmunaa lisää, piirakan teko kananmunia. Noin tarvitaan kananmunia, noin sokerit ja piirakkaa. Kakkua kyllä on saatu. Ai niin maitoa, hai se lehmiltä. Joo, tossahan meidän onkin jo. 20 kurpitsaa lisää. Tuohon on kurpitsatuotanto. Mitäs noi kurpitsan siemeni? Joo, eiköhän lähetä onkelle. Pannaan tota, ei nyt tarvita noita varmaan enempää. Pannaan ne tuohon avareunaan, kun jaksa. Ei jaksa siirtää niin pitkälle, kun tuonne maata. Oliko siis maata? Joo, maata on tuo. Maata on noin paljon. Mä jätän tuon 25 maata vaikka itselleen. Jätän tuon 64 tonnia. Mennään sonkelle. Missä se? Ei nyt täyttää kestää. Joks se yö tuli päivä yö? Ai se päivä tuli varmaan. En tiedä. Mun mielestä mä kävin heti ensimmäinen. Ei mä tänne ollut tulossa. Aina väärä opi. Joo, kello soi 90 minuuttia. Nyt on... Ei. No niin, mä haluan sisätiloissa. Mitäs sit enää paljon on kyllä? Pannaan siihen se 10 minuuttia lisäaika vielä. 100 minuuttia maksimi. Nyt on ehdoton tietää vähän, että... No niin, nyt aletaan onkella. Kokeillaanko tätä lammikkoa ensiksi? Tulisiko tästä? Onnetaan siinä. Ei nyt ole liian. No ei vaan. Nyt jää aika hyvä paikka.
Nyt jäädään on ketaa tässä. Loppuongennat. Testataan, onko tästä, onko tää kaloja. Katsotaan mitä täällä on. Syökö kala? Tää on jännää, tää on. Otakin onken tänne, sitten se koo pomppii tässä. Aika monipuolinen peli tää Minecraft. Saa kerran onkelakin. Kun ei oikein elämässä saa. Tai silleen. Viitti tonne kylmää pakkaseen mennä onkelle, niin oikein elämä. Tää voi. Onki on nyt jotenkin kun katettu onkipaikka, possun kanssa tää ongitaan. Nyt saatiin, mikä saatiin? Ota joku raakakala tuli. Onhan tässä kaloja. Se on tässä toinen kerta vielä tästä, tästä lammikosta. Hyvä homma, tää toimii. Täällä on kaloja tässä lammissa. Tää on luonnon lampi, niin tässä voisi olla kaloja, vaikka tää yksi kerroksinen vaatea. Niin. Jotain raakakalaa täällä on. Missä tuommoisen rupuja lantaa? Tää lapossi sätännetty sekaan, vai onko siinä mitään vaikutusta? Ihme pomppii tolleen. Nyt joku iso kala tai joku lumouskirja olisi ihan kiva. Kerran olen saanut. Onko ollut lumouskirjan koukulla? No niin. Mikä oikein tuu? Minä vähän kauemmaksi. Ei tuu pitää. Toi edes tää toinen lampi. Mites täät saa? Tää parempi lampu. Tässä on kivipohja, tuossa on maapohja. No niin, tuleeks täältä mitään kalaa? No nyt joka ilta laskee jo. Joku sanoo, että yöllä sais parhaiten kalaa. Onneksi selän takalla ne ei tuu sompeja, toivottavasti. Jos ulkona olis, niin tulis. Joku ampuu setin nuolella pyy. Nyt tulee kala. Nyt oikee hetki. Kun vetää. Ai hyvä lampi. Tämäkin lampi on tää kaloja. Hyvä se toinen ketä. Pitäisikö tuo laulako syvänne? Mut siinä on aina se justiin sitä, että itse voi putoa siihen. Sitten plup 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 plup. Eikä pääse ylös. Kun mennään kokemusta. Ei pääse ylös. Vielä. Tulee, mitähän tulee saalis? Olis kiva, että kaksi tommos kalaa on tullut, mutta olis kiva saada jotain erilaisia. Tuli erilainen kala. Tämmösiä vihreä kaloja vaan tullut. Kauanko tässä pitää näitä torottaa, tätä kalaa? Mikälainen, olis tässä joku aika? Mikä tiheesti ne kaloja tulee? No paikalla kyllä väliin. Ei näe mitään. Voi kun tätä vähän kättä auttaisiko se jotain. Tuo vie vähän seinää toi. Ei oikein tuu mitään. Nyt tulee. Nyt! Minkä mä sai? Ei voi totta! Lumpeen lehre! Koska en saanut lumpeen lehteä! Onkin vaan lumpeen lehti! Tää on ihan huvittavia juttu. Lumpeen lehti ei voi olla totta. Onkin tosta seinän viereen. Näkee paremmin, se herkki tulee tuossa. Ei ne ole, ne on tuolla ulkona. Lumpeen lehti tässä selkäseinää vasten on parempi olla. Lumpeen lehti tuli. Vähän uskomaton, että lumpeen lehden sain siitä. No näinkö mä näin kaukaa, kun se tulee. Joo. Joo, hyvä olla toi possu tää, niin se... Mites siitä tuli kolmas tommonen kala? Mites tää toiseen puolelle olisi? Niin taas tänne seinään vasten.
Siinä vieressä on hyvä olla, kun se selkä seinää vasten, niin silloin siellä ei ole semmoista. Semmoista se on. Mikäs pallokala tällä kertaa? Mitäs pannaan tosta jo hakkua ehkä pois, niin sitten mahtuu niitä kaloja erilaisia sinne. Vieläkö tulee kaloja? Tuo kävelee vihreä keeperi ikkunan takana ulkona. Vihreä keeperi juoksee siellä ulkosalla. Se juoksee siellä. Semmosta se on. Katovakin voi niitä juosta. Siellä se on. Me ollaan kalassa se vihreä possu on tää meidän kanssa. Sain mä sen kalan, vaikka se plumpsahti. Tää on aina vähän mahdollisuus, että tänään saaks näin kaukaa kaloja. Mitä mä sen tonne. Vähän lähemmäs nähdään paremmin palat. Possu on tää kattelija. Possu. Ollaan possun seuranna täällä. Possu pällistelee. Mitäs tää tapahtuu? Joo, kun ei oo reamsi, niin tapahtuu. Pallokala keltainen ja... No niin, johonhan se tulee. Joku kävelee jossa. Hyvä. Kato. Katon päällä kävelee joku. Kuuluuko ne, jos joku elukka kävelee? Niin, jos se kuuluu. Zombi kävelee sieltä, nyt tulee. Nyt saatiin, mikä saatiin? Jäi tonne. Mä jää raaka lohi, osuu kuin reunukseen, että tullutkaan. Onneksi on matala vesistä. Terve! Mikäs meitä sinne? Hyppäs sinne veteen. Hoppas sinne veteen. Sinne. Et sä halua mennä veteen. Sitten veteen. Mä yritin saada sut veteen, se possu. Veteen olisit saanut mennä. Mä ei halua mennä veteen. Tossa olisi tommonen. Mehän voidaan pitää tätä tämmösenä saaliskaloja tämmösenä paikkana. Mikä on nämä kalat, mitä onkimisen saaliskalat. Täällä on onget ja tuohon pannaan onkia. No onget ja saaliskalat siinä. Siinä on onkipaikka. Mä en tiedä, onkivapa, miten onkivapa tehdään. Tässä on, tossa on saaliit. Sitten kun meillä on 8 raakaa kalaa täältä saatu, niin sitten pannaan tommoset saalit on tullut. Toi on johtava tommonen, toi oli toisena ja toi oli ja toi oli ja noin tuli eniten ja noin tuli eniten. Tohon saa kerää sitä kaikki mitä saalista on. Sitten kun on 8 raakakalaa, niin sitten voi paistamassa kaikki, jos haluaa yhden. Taisi puutavaraa, se et saa puutavaraa puumetsästä. Ja sinne voisi istuttaa muuten taimia lisää. Puutaimia. Mä menen nukkumas vielä, että mä saan tästä. Nukkuu taas vähän, niin sitten täytyy varmaan... Oi joo, nyt se soi. Sitä ei varmaan lopetella. 100 minuuttia täynnä. Missä ne puutaimet on? Missä meillä on taimia? Puutaimia. Niin puutaimet on vaatikus. Mulla on tommosia taimia, tommosia. Mulla ei oo koivun taimia. Mulla on... En tiedä. Onks koivua? Koivun taimia on 12. No en mä tiedä. Täällä nyt istuttaa kuitenkin näin. Nyt on helpompi laittaa. Otetaan vaikka nää kaikki 21. Mulla on niin paljon näitä. Mennään sitten istuttaa vielä puun taimet lopuksi. Meillä on siis kanava mulla on ja sitten mulla on noita kanoja ja lehmiä mulla on. Niin tässä oli. Niin mulla oli Musta tossa on muuten joku. Se on korkeava. Niin tuu.
Täällähän on tästähän. Oh, mistä? Jups. Taikatemppu. Hyppy tuntemattomuuteen. Niin, no tästähän pääsee kyllä. Oi oi, se meni tonne. Oi jukulauta, pikkusen menetin, hei. Menetin terveyttä, kun hyppäsin liian korkealle. Pitäisikö näitä olla näitä torneja tästä niinku... En tiedä. Tästä on tuonne pääseeksi tuonne. Oi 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 oi. Vähän vaikea tiedä oikein miten. Huhhuh. Tää on vielä puuta. Jukulauta tipahti tuolta torkeuksesta. Ala kertaa. Toi vähän väärässä paikassa toi torni mun mielestä. Se on vähän täältä. Tällainen puutkin on vähän väärässä paikassa. Mä tullut tuolta tieltoa. Itse se meni kuin heittämään kuule toiselle puolelle taas. En ottaa tossa sitten piirtää. Meni kyllä lauseella tästä. Ei, siitä voi päästä tuonne. Vihdoinkin vähän eteenpäin. Noniin, hakataan näitä. Jos menee sinne, niin menee sinne. Voi näitä muuten täällä näitä puitten korkeissa puista saa hakattua. Se on tehty tämmöisiä torneja. Tonne pääsee sitten.
ei ole mikään helppo homma. Aamuhammuta, juhuta. Nehän on joku vaikka. Ove vaan. No en tiedä. Otetaan tuon verran pois, niin pääsee. No ei se mitään auta, se reunaa pitkin pääsee kumminkin. Joo, otetaan vähän tuota. Tolle. Mitäs tää on? Toi mitään. Toi mitään. Tänähän voisi tietysti ihan oikeesti läpälläni ratkaista tästä. Tää on ihan mahdollista. Pitäis noin pois ne lamput tuolta. Turhaa. Ei minulla muuta enempää. Ei ole muuta enempää. No en mä tänne lamppuja takaisin. Minä tänne joku... No joo. No, heitellään tähän lamppuun näitä puita. Nähän kasvaa kai tämmöisistä neljän sarjoiskin. En mä tiedä kasvaa, mutta nyt on kasvaa. Ei vitti ihan reunaa panna, jos tutaan. Vieree tulee puu, mistä tulee sitten. Tulee, mistä tulee sitten puuta. Ja niin kaikki, kai sieltä joku puu tulee. Kai niistä joku valmistuu. Joo, niin tehdään. Näin on, eiköhän sala ole tässä. Tää päivä, tää juhannusvideo. No, tulihan tästä edistyttää. Tuolla muuten vielä toi vielä hoitetaan tässä. Täällä on tämmönen. Sadon korjuun aika. Sitten seuraavan kerran tullaan. Oho. Pikkusen satoa täällä. Pikkusen saadaan satoa. Yhitää täs vähän. Pikkusen hiljaa. Noin, me ennen oli tässä. Ennen istuttaa ei kyllä jakseta. Istuttaa ei kyllä jakseta tänään näin. Sitten kun nälkä kurni, niin taas siihen vaan pannaan, laitetaan noin. Ja laitetaan noin. Siemenet tonne, niin saadaan sitten. Ne viedään mennessämme. Se on siemenet, saa sitten myöhemmin. Jaha, täällä on ruoka. Ruokaosasto. Saatiin lisää omenoit. Saatiin lisää viljaa. Saadaan tehdä. Saatiin lisää leipiä. Ei oo puutetta. Kurpitsa piirakoit tehdään. Melonipiirakko.
Joo. Ja puita saatiin, puutavara pannaankin tonne. Puutavaraa saatiin tonne kans tommonen määrä. Tähän voit vetää vaikka tää tänne. Oho. Olkoon vaan, että saa hyvä tästä kivä vetää. No niin, siinä on puutava. Joo, vielä nukkutaan yksi yö ja nyt loppu. Juhannusvideomme on tässä. Joo, tästä jätetään vaikka näihin maisemme juhannusvideo. Sinne jätetään. Katsellaan sinne järvelle. Joo, tämmöstä oli tänään juhannuksena juhannusvideossamme. Linakras juhannus 527 edisty. Tosi paljon kaikenlaista. Nyt on aika, kello on 3.07 yöllä ja massikka 61 kiittää seurasta ja toi voi sanoa, että seuraavan kerran Minecraftia tulee lauantaina sitten. On keskiviikkoisen lauantaisia Minecraft-päivät, että milloin teidän Minecraftia. Vähän jaettu tälleen, niin on selkeästi aina sitten passasin väliajoa, mutta ei tule joka päivä kuitenkaan. On niin. Selvästi. Joo, tästä vielä Minecraftin seuraajille sitten, että massikka 261 maailmassa tulee lauantaina 23. osa jo, ja se oli ensimmäinen maailma, mistä tein Minecraftia. Sitten Realmsista lauantaina tein semmoista minipeleistä, ensimmäistä kertaa elämässäni tein videon minipeleistä. Realmsissa, samalla Realmsin 15. osa. Joo, ne tällä viikolla. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin.